Hei, aamupäivän kolmas ja viimeinen keynote seuraavaksi. Kristiina, oletko fyysisesti ja henkisesti läsnä jo? Eli sen tarjoaa tosiaan TV:stä tuttu digiviisas ja meidän kaikki tunteva suurriistan metsästäjä Kristiina Forsgård, teknologia-alaan keskittyneen NetProfilin perustaja. Tehty yhteistyötä vuosien varrelta, Skiva ja muutenkin tunnetaan perhesyistä. NetProfilin perustaja, kansainvälisesti arvostettu vaikuttaja viestintäalalla. Saanko kutsua suokin guruksi? No joo, kutsutaan nyt. Se on kyllä noloa. Ei, erityisesti tunnettu Kristiina on kyberkriisien konsulttina, informaatiovaikuttamisen asiantuntijana niin Suomessa kuin maailmallakin. Joo, ja meille muille hän on TV:stä tuttu, koska on ollut ihan ensimmäisestä jaksosta alkaen Ylen Jälkidigi-ohjelman paneelissa. Ja lisäksi toimii viestintäalan kansainvälisen kattojärjestön ICCO:n etiikkapuheenjohtajana, edustaa alaa Euroopan neuvoston ihmisoikeustyöryhmissä, jotka käsittelevät tekoälyyn, sananvapauteen ja digitalisaatioon liittyvissä kysymyksissä. Vau! Vau, mä sanon itsekin vau. Mä aina hämmästyn tätä. Hei, mä haluan kysyä sultakin, mitä sä katsot TV:stä? Kun nyt puuttuu TV:n voimasta, kaikkia me katsotaan TV:tä, TV on ykkönen, niin mitä sä katsot? No mä katson NASAn YouTube-kanavaa, Totta kai. Ja mä katson sitä telkkarista kylläkin, mutta erityisesti avaruuskävelyt, jotka kestää semmoinen 8 tuntia, ja ne on siis, tietääkö te, hurttikrutten ei ole mitään tähän verrattuna. Siis se on... Saanko kysyä, minkä takia sä katsot kuukävelyjä? Siksi, että mä olen avaruusentusiasti ja se on mulle hyvin meditatiivista katsomista. Mutta koska tämä Australia tuli täällä moneen kertaan, niin mun absolute favorite on Australian MasterChef. Aivan huikeeta kamaa. Okay. Ja pandemian aikana tämä alkoi ja meidän niin kuin mun miehen elämä, meillä on lapset ja aikuisia, niin meillä on ihan huikeeta se, kun me sovittiin, että pandemia, että sitten kun molemmin päästään, siis hänellä on oma studionsa ja mulla on oma työhuone, mutta kello 5 joka ikinen päivä me on treffit keittiössä ja sitten aina vuoron perään oli näitä mahdollisuuksia haastaa toinen. Sulla on 60 minuuttia aikaa, nämä tuotteet, tee jotain, jolloin mä sanon, että meidän pandemia-aika oli kyllä niin kuin aivan huippu ja silloin me mietin, että olisi pitänyt tehdä oma YouTube-kanava tästä näin, koska siellä tapahtui ihmeitä. Hei, kuulostaa huikealta. Hieno homma. Hei, käännetään kanava nyt television seuraavaan jaksoon ja kuunnellaan mielenkiinnolla, mitä sieltä tulee, Kristiina. Onko sulla mitään lisättävää vielä? Vaikka ei, ehdottomasti. Hyvä, palataan lavalle kohta sitten. Kiitoksia. Bear with me, Peter. Where's Peter? Where did he go? Did he already leave? I just want to thank Peter because I could not have had a better warm-up speaker for this one, especially because I wouldn't dare say that anything in advertising or TV is dull in front of this audience. I think it would have been just a massive suicide. So that's for Peter. Mutta mä jatkan nyt suomeksi. Musta oli erittäin hieno ajatus tuoda esiin tämä tylsyys, koska tämä on yksi asia, joka me ollaan nyt oikeastaan jotenkin jätetty huomaamatta. Ja onko mulla klikkeri tässä? No niin, se on tässä. Hyvä. Ja mä kerron, miten me voitetaan tämä tylsyys nyt. Me voitetaan se sillä, että me muistetaan, että meillä on itse asiassa tarkoitus. Meillä on purpose. Ja se purpose on kadonnut. Ja nyt kun te katsotte tuota kuvaa, niin te olette ihan järkyttyneitä, että ei, aloittaako se niin kuin hamasta historiasta. Mä aloitan siitä, että televisiollahan on kohta teknologisena innovaationa 100-vuotisjuhlapäivä. Se tulee kai 3 vuoden päästä suurin piirtein. Ja nyt se, että mitä tämä teknologia oli silloin, kun se tuli ja mitä se mahdollisti, niin siitä pitäisi saada vähän inspiraatiota, koska jokainen uusi teknologia-asia tuo meille jotain uutta. Se tuo myös disruptiota, joka me nyt ollaan nähty televisiossa erityisesti. Ja täällä todistetaan moneen kertaan, kuinka vahva kanava tämä on, kuinka me tarvitaan läpinäkyvyyttä, avoimuutta, luottamusta ja ennen kaikkea mittaamiseen liittyvää niin kuin todentamista siitä, että tämä oikeasti toimii. Miksi me yhtäkkiä kauheasti täytyy todistaa, että tämä toimii? Siksi, että on niin paljon kilpailevia huomioviejiä,
Ja on aivan uusia asioita, siis todellisia disruptioita tulee. Ja siksi on tärkeää miettiä, että meillä on seuraava jakso. Mutta mä aloitan tämän sillä, että juhlitaan tätä 100-vuotiaasta hetken ja mä aloitan tästä. Kuka on joskus nähnyt tällaisen? Mikä se on? Mikä se on? Huutakaa vaan. Se on televisio. Se on televisio, joka oli kaapissa vielä silloin 60-luvulla. Ja kun sen ovet avasi, niin heinäkuussa 1969 tapahtui historiallista asiaa ihmiskunnalle. Neil Armstrong, Buzz Aldrin ja Michael Collins olivat se ensimmäinen 3 astronauttia, josta sitten 2 päätyi sinne kuun pinnalle. Ja minä katsoin tätä Kuustudioa, sitä suomalaista lähetystä televisiosta. Mä olin tietysti nuori lapsi, mutta se aikuisten jännitys siinä, kun me katsottiin tätä, se tarttui muhun ja mä oon edelleen sillä tiellä. Yli 60 vuotta myöhemmin. Mä oon edelleen tällä tiellä, että mä katson, että tämä on muuttanut mun koko sen, mitä mä ylipäänsä ajattelin elämästä ja maailmasta. Se, mitä me silloin katsottiin, oli tämä alakuva suurin piirtein. Se oli suttusta ja se oli mahdotonta. Mutta tuo ylempi kuva, jotkut on teistä saattanut nähdä sen, koska Michael Collins oli se kaveri, joka ei sinne kuun pinnalle mennyt sillä aluksella, sillä Moonlanderilla, Eaglella, vaan kiersi ja odotti sillä aluksella sitten, että mennään kuuta ympäri. Ja kun hän tuli sieltä kuun pimeältä puolelta, ja mitä hän näki? Tuossa on se kuva, mitä hän näki. Hän näki maapallon. Me oltiin silloin niin fokusoituneita itsestämme ja kuusta, että kaikki vaan halusi katsoa sitä kuuta. Me ei nähty silloin tätä, miltä me näytetään, kun meitä katsotaan tuolta maapallon ulkopuolelta. Tässä on kaikki. Tässä me ollaan. Ja nyt tämä on niitä isoja kysymyksiä, kun me puhutaan siitä, että mihin tällainen massamedia on se, ja mä puhun nyt Total TV-ajattelusta, eli se, mihin televisio kaikki ne ruutuinensa menee ja on mainosalustana. Ja mä nyt sanon sen kaikkein tärkeimmän asian. Kaupallinen TV on tärkeä maailman pelastaja, koska kaupallinen TV elää vain demokratiassa. Ja demokratia on häviämässä. Ja demokratia on myös ainoa järjestelmä, joka pystyy pelastamaan tämän pallon. Kaupallinen media elää demokratiassa ja vain demokratia voi pelastaa maapallon. Toki Nixon oli silloin 1969 ihan pähkinöinä. Ideahan ei ollut hänen vaan edeltäjän Kennedyn, mutta hän totesi näin aika näppärästi, että tänä koko ihmiskunnan historian arvokkaana hetkenä kaikki maailman ihmiset ovat yhtä. Ja sen takia tämä on mulle edelleen tosi kova juttu. Ajatelkaa, mikä voima televisiolla oli tollon ja miten rohkeaa oli, kun tiedettiin, että ne ei todennäköisesti tule selviytymään edes siellä. Siis se oli erittäin pieni todennäköisyys, että ne tulee sieltä takaisin ja tämä onnistuu. Ja silti tämä televisioitiin. Siis miten on mahdollista, että me tuolloin 69 pystyttiin lähettämään suoraan lähetystä kuusta? Ei yhtä ihmekään, että salaliittoteorikot jo sanoo, että ei se ole voinut olla mahdollista, kun tänä päivänä sä et ole PowerPoint-esitystäkään niin kuin toimimaan kunnolla. Et miten tämä on mahdollista? Mutta se tapahtui, ja mä tunnen astronautteja ja olen tavannut monia näitä kavereita, joten mä voin sanoa, että yeah, it's real, se on tapahtunut. Ja se yhdisti meitä. Innostavat yhteiset asiat innostaa meitä, ja tämä on mun mielestä se, että amerikkalaiset onnistuivat tässä todella hienosti. Rohkeaa, uutta ajattelua ja kaikille kansalle, kaikille meille. Ja me saatiin katsoa tätä ja olla yhtä. Tämä on se television voima. Ja mitä nyt sitten katsotaan, kun mä elän teknologian kanssa ja mä yritän katsoa niitä asioita, mitä teknologia tuo meille ja sitten toisaalta myös mitä se vie meiltä, mitä se disruptoi ja ennen kaikkea miten me pelastetaan tämä planeetta myös yhdessä. Ja koska mun maailmani on täynnä kyberhyökkäyksiä, informaatiovaikuttamista ja ikäviä asioita,
Niin jos ajatellaan massamedioita aina tuolta ihan kirjapainotaidosta niin kuin radioon ja sitten televisioon ja sitten tullaan näihin niin kuin digitaalisiin screeneihin ja ruvetaan enemmän ja enemmän näkemään tällaista niin kuin strategista viestintää siellä taustalla, eli näitä voidaan käyttää hyvin tehokkaasti ihmisten manipulointiin eri tavalla ja sitten me mennään jopa tähän kognitiiviseen sodankäyntiin, joka tällä hetkellä on ihan todellisuutta. Mutta me ei demokratiassa huomata sitä. Me ei huomata sitä sen takia, että me ollaan niin mehuissamme siitä, että ainahan saa olla erilaisia ääniä, mutta se uhka tulee demokratian ulkopuolelta ja se tulee algoritmeilla ja se tulee niillä sisällöillä, jotka ei ole turvallisia. Eli tuossa, missä äsken puhuttiin, että pidetään TV turvallisena, kyllä, pidetään TV demokratian ajajana. Se on yhteiskunnallisesti tärkeää, että meillä on sellaiset kanavat ja vaikuttamisen välineet, joihin me voidaan luottaa. Koska kun me menetetään luottamus, me menetetään demokratiaa. Ja sitä disinfoa, eli valehtelua tulee ja sitä tulee paljon. Ja iso osa meistä on nähnyt sitä, toiset on tunnistanut, monet ei tunnista. Medialukutaito on todella heikkoa. Suomalaiset on tässä, me ollaan ihan maailman huippua. Ja tämän voin sanoa, koska tunnen tämän asian globaalisti tosi hyvin. Me ollaan maailman huippua ruotsalaisten kanssa. Nämä on 2 kansakuntaa, jotka tällä hetkellä jollain lailla selviää tästä. Mutta jenkithän on ihan bonkers. Se on täysin, niin kuin, siellä on puolet kansasta ihan huruukkoja. Mutta se Ipsoksen mukaan esimerkiksi 44% amerikkalaisista uskoo kummituksiin. No ihan hyvä. No, en tiedä, kuinka paljon se Trumpin kannatus tällä hetkellä on. Ehkä se on se 49%, mutta en tiedä, onko niitä samoja, jotka uskoo kummituksiinkin kanssa. Siellä on se ihmisten kyky uskoa kaikkeen hölmöön on uskomaton, ja kun sitten lopulta sitä vaan toistetaan ja toistetaan ja toistetaan, niin kuin näissä kanavissa on mahdollisuus toistaa, niin me tiedetään, toisto vaikuttaa, sitten sä lopulta uskot. Ja se, että me ollaan jätetty myös meidän lapset ihan tonne aika ikävästi täysin suojaamatta. Ja aika monella lapsella, 10-vuotiaalla, 11-12-vuotiaalla, niin siellä on jo kaikki kanavat auki, ja se olisi vähän sama kuin jättäisi niin kuin lapsensa yksin keskelle jotain isoa Rooman toria tai jonnekin, ja sitten toivoo, että kyllähän se nyt sieltä varmaan selviää. Ihan yhtä vastuutonta. Eli kyllä, me ollaan tällä hetkellä mun mielestä kaupallinen TV on yksi keskeinen elementti, jolla me turvataan se, että meillä on tulevaisuus, joka on kestävä. Koska tällä hetkellä yksi niitä isoja asioita on myös se, että meidän mieliin vaikutetaan niin valtavasti, että suurin osa ihmisistä ei enää tiedä, mikä on totta, eikä haluakaan tietää, eikä välitäkään. Ja niin kuin yksi nuorempi ihminen mulle tuossa vähän aikaa sanoi, kun mä puhuin hänen kanssaan aika vakavista asioista, niin hän sanoi, älä järkytä mun maailmankuvaa. Ja mä olin ihan kauhuissani, että eikö ihan normaalisti tehdä, että vaihdetaan vähän maailmankuvaideoita, että mulla on tällaisia. Ja ei, hän ei pysty ottamaan vastaan tätä. Se järkyttää liikaa. Ja ajatelkaa, mitä tapahtuu, kun me ollaan niissä omissa kuplissamme ja me ei oteta enää vastaan uutta. Tiedekin muuttuu koko ajan. Jos et saata uutta tiedettä vastaan, niin sit sä taannut jonnekin betonoituun kuplaan. Ja tästä tulee myös se, että meillä on valtavia mielenterveyden ongelmia tällä hetkellä. Mielenterveyden ongelmat on pandemia. Se on raju pandemia, joka johtuu myös siitä, että ihmiset väsyy, kun ei enää tiedä, mikä on totta, mihin mä voin luottaa. Ja se, mitä Peter sanoi tuossa noin, ihan helekutin tylsää silloin, kun mennään katkolle. Siellä ei ole mitään katsottavaa. Se ei inspiroi, siinä ei ole mitään yhteiskunnallista useinkaan. Se on sitä lyhyttä osta joka helekutin kanavalla. Nyt niin kuin mä eilen opin tällaisen aika hienon sanan kuin terapeuttinen narratiivi. Mä en tiedä, kuinka moni teistä tämän tuntee, mutta mulle tämä oli aika silleen, me keskusteltiin pitkään. Se sai mut todellakin ajattelemaan sitä, että mä tarvitsen, ja varmaan kaikki me muutkin tarvitaan terapeuttisia narratiiveja. Ja jos mä nyt lähtisin tekemään jotain yhteiskunnallista kampanjaa, niin se terapeuttinen narratiivi olisi varmasti se punainen lanka, koska siihen ihmiset tarttuu kiinni. Me kaikki tarvitaan terapiaa. Kaikki on vähän terapian tarpeessa. Sen takia telkkarissa on viihdettä ja iloa ja hykkeä ja kaikkea kivaa, että me saadaan sitä terapeuttista narratiivia. Mutta meidän aivot on tällä hetkellä, ne on nälkäisiä, ne on väsyneitä, ne on uupuneita ja me ei enää jakseta, me torjutaan. Nyt ihmiset alkaa torjua kaikkea.
jos ei me ruveta auttamaan niitä. Ja polarisaatio näkyy tällaisena. Meillä on liskoaivot tuolla noin niin kuin ensimmäinen, että älä tuu mulle, sulla on joku uusi ajatus, mä en halua. Demokratia ei toimi niin. Demokratia toimii niin, että sulla on erilainen ajatus ja mulla on erilainen ajatus. Ja sitten me ruvetaan keskustelemaan ilman, että kumpikaan myrkyttää kummankaan teetä tai heittää toisen ikkunasta ulos. Ja me voidaan silti lähteä pois siitä tilanteesta, että hei, sä oot edelleen tota mieltä ja mä oon edelleen tätä mieltä, mutta fine, me eletään yhdessä täällä. Eli TV on vahva ja kaupallinen TV on demokratian pelastaja. Ja mistä leffasta tämä on? Spider-Man, kuka hän on? Uncle Ben, ja Uncle Ben sanoo itse asiassa, tämä tulee varmaan Voltairelta, eli vanhat filosofit, mutta ihan hyvä commercial narratiivit, ne vetäsee ne sitten. Mutta Uncle Ben sanoo, with great power comes great responsibility. Tämä on se, mitä hän sanoo pojalle, joka on juuri saanut superpowerit, tehdä kaikkea kivaa ja käyttää niitä ensin vähän niin kuin recklessly. Ja nyt mun mielestä se Dal on se helvetin reckless nyt. Että niin kuin meillä on superpower käsissään, me ei voida niin kuin hukata sitä superpoweria siihen, että me vaan niin kuin ollaan tylsiä tai tehdään vähän mitä huvittavaa. Meidän täytyy ymmärtää, että meillä on suuri vastuu, suuri yhteiskunnallinen vastuu tällä hetkellä. Pelastaa sekä kaupallinen TV tältä disruptiolta, joka tulee, ja ehkä se on vähän turha sanoa pelastaa, vaan koska me olla mun mielestä me ei ole missään mielessä ongelmissa, mutta meillä on paljon hävittävää, jos ei me tajuta sitä tilannetta, mihin suuntaan tämä on menossa. Eli mulle tällä hetkellä se toivo elää siinä television taijassa, joka lähtee siitä, että jokainen brändi, jokainen tuotantoyhtiö, jokainen televisiokanava, jokainen mediamyyjä, jokainen mediaorganisaatio, jokainen markkinoija, jokainen, joka on mukana tässä operaatiossa, muistaa ne arvot, joilla tässä pitää lähteä nyt tekemään tätä asiaa. Se on kestävää kehitystä, se on luottamuksen rakentamista, se on läpinäkyvyyden varmistamista. Meillä on todella iso missio. Ja siellä tulee nämä isot eettiset kysymykset myös, että kenen rahalla me tehdään. Lähdetäänkö tehdään sellaisilla rahoilla, että jos joku tulee tukun kanssa ja sanoo, että tässä on, että teepäs nyt meille tällaista, lähdemmekö tekemään? Tuuttaa tämä ulos kanavasta tällaisilla rahoilla, teemmekö? Nämä on isoja kysymyksiä ja mä joudun omassa bisneksessäni koko ajan sanomaan ei sellaiselle rahalle, jonka taustalla ei ole mitään eettisyyttä tai taustalla on sama raha, joka tappaa ukrainalaisia tällä hetkellä. Joko proksina tai suoraan. Ja se on vaikeaa, kuulkaa, on vaikeaa elää elämässä ja sanoa niin kuin isoille rahoille no. Että en mäkään mikään Jeesus ole, kyllä ihan kiva välillä syödä niin kuin ihan oikeastikin. En pysty muuttaa ihan tuosta no vaan viiniksi vettä. Että ihan kiva on elää, mutta kyllä meidän täytyy oikeasti miettiä, että minkälaisilla arvoilla me tätä tehdään. Ja onko nämä arvot niitä, joilla me pelastetaan sitä demokratiaa ja luottamusta. Ja totta kai mä oon etiikkapuheenjohtajana joudun ottaa kantaa aivan kummallisiin asioihin maailmalla ja välillä jopa mietin, että en ole mikään Jumala, ei tässä ole vastausta, mutta voidaanko keskustella. Mutta ne keskustelut on tosi pitkiä, eli tämä vaatii hyvin paljon keskustelua. Vastuullisuus ei tule ilman, että oikeasti tehdään töitä. Ja sen luottamuksen rakentaminen ja sen ylläpitäminen on aivan must. Jos meillä ei ole luottamusta, meillä ei ole mitään. Ja edelleen, millä me voidaan nyt vaikuttaa, niin on ne inspiroivat suuret tarinat. Ne, mihin me kaikki voidaan lähteä mukaan. Jokaisen meidän sisällä mun mielestä asuu pieni Superman. Ainakin mä kuvittelin silloin samana vuonna 1969 Hangon dynamiittitehdas räjähti ja samaan aikaan kun se räjähti ja peruskallio tärähti, niin mä olin saanut ihan kauhean fitin mun vanhemmille ja olin lyönyt meidän talon ulko-oven kiinni silleen wow! Ja tiedättekö, kaikki helisi, maapallo tärisi ja joka paikassa niin kuin linnut lenteli. Ja mä kattelin ja mietin, että mä oon vahvaa, damn it. Eli mä elin pitkään siinä uskossa, että mulla on tollaisia ihan käsittämättöjä superpowereita, että mun vihani, jos se niin oikeasti tulee esiin, niin se demonstroituu siinä, että koko maailma räjähtää. Mutta jokaisessa meissä asuu ja jokainen haluaa olla joskus se, joka pystyy niin kuin voittamaan itsensä ja voittamaan muita ja auttamaan muita. Ja mä usein sanon, että kun ihmisissä, miksi me ollaan maailman onnellisin kanssa? Siksi, että me autetaan tosi paljon muita. Ja mun mielestä tässä kohdassa
Suomi on hieno demokratia, koska meillä on valtava kansalaisyhteiskunta. Meillä on tosi vastuullisia brändejä, mutta ne on ihan piru hiljaa. Mun ukrainalaiset porukat kysyy aina välillä, että mikä teet suomalaisia voimaa? Ettekö te tajua, että mitä paljon te teette esimerkiksi Ukrainan eteen töitä? Suurin osa suomalaiset ei tiedä. Me ollaan per capita yksi suurimpia, ellei suurin Ukrainan tukija monellakin tavalla. Meidän sydämessä on hyvin paljon hyvää, mutta me ei puhuta siitä. Ja me ollaan hiljaa silloin, kun meidän pitäisi puhua. Ja ei tämä pidä rajoittaa pelkästään niin kuin Suomeen, vaan tämän täytyy mennä beyond. Meillähän on kanavia tehdä, eli brändeillä on mahdollisuus tehdä vaikuttavaa työtä yli rajojen. Televisio on siinä, kaupallinen televisio on erinomainen kanava. Ja sitten journalismi. Ainoastaan, ja jälleen kerran sanon myös, että kaupallisessa mediassa luotan siihen journalismiin enemmän. Olin eilen Ylellä kyllä. Eli kyllä siellä varmasti puhuin ihan järkeviä, mutta minä luotan myös journalismiin, jolla on vapaus tehdä erilaisia asioita ilman mitään agendaa. Ja kuitenkin tämä state-sponsored. Suomessa me tiedetään, täällä on sen verran paljon, että Ylellä on historia, ja kyllä se on ehkä parantanut tapansa, mutta kaikilla state-sponsored medioillahan on oma historiansa. Ja viimeistä siinä vaiheessa, kun julkisrahoitteiset televisiokanavat on autoritäärisissa maissa, niin ei ne ole enää yhtään mitään. Eli ainoastaan demokratiassa voi elää myös journalismi. YK:n kehitysohjelma, joka on ihan johtava YK:n ohjelma, yrittää torjua köyhyyttä ja epätasa-arvoa ja ilmastonmuutosta. Ja heillä oli tämmöinen aika massiivinen hieno kampanja, jossa oltiin me myös mukana, viestintäammattilaisia ja markkinointiammattilaisia. Oltiin ideoimassa tällaista Weather Kids-kampanjaa, eli lapset eri puolilta maailmaa veti tällaisia säälähetyksiä siitä, että mikä on tulevaisuuden sää. Ja tämä on aika huikea yhteiskunnallinen kampanja ja kiinnostava. Ja mä haluaisin nähdä tämän tyyppisiä asioita alkaa tapahtua, koska mä kyseenalaistan aina, miksi pirussa meillä on niinku urheiluuutiset? Miksi? Miksei meillä ole mitään muita elämän alan uutisia, lapsiuutisia ja teknologiauutisia, avaruusuutisia, design-uutisia? Miksi joku urheilu on saanut näin suuren? Mun mielestä meidän pitäisi kokonaan miettiä se, miten me uudella lailla inspiroidaan ja palvellaan ihmisiä. Ja nyt se yksi iso kysymys on myös, miten me tehdään tästä kaikesta kromakiista enemmän sitä vihreätä siirtymää ja sitä ESGtä, että me myös ymmärretään, että toki siellä on se environmental, mutta siellä on se social. Se social puoli, ja mä haluaisin korostaa sitä social puolta, ettei unohdeta sitä vihreässä siirtymässä, että me sosiaalisesti pystytään tekemään paljon ja pelastamaan demokratiaa. Eli, täällä oli tämä putoa rotkoon. Muistatte elokuvan Älä katso ylös. Mutta nyt mä kehotan, että katsotaan ylös, koska nyt se uusi taikakausi on se, että me nähdään se, mitä Michael Collins näki. Se maapallo, joka me ihan oikeasti täytyy pelastaa. Ja me pelastetaan sitä kyllä sillä kaupallisella televisiolla. Se on siis, siinä ei ole mitään epäselvää, koska sodat kiihdyttää aina teknologiakehitystä ja nyt sota ei aina kehitä pelkästään aseita, vaan se kehittää myös tällä hetkellä digitaalisia taitoja ja digitaalista maailmaa. Ja muistakaa, että kyber- ja informaatiovaikuttaminen ovat sodankäynnin rintamia yhtä lailla tällä hetkellä kuin rauta, jota sieltä tulee. Ja sen takia esimerkiksi televisioiden vastuullisuus siinä, että siellä on suojattuja ja ylipäänsä digitaaliset platformit on mahdollisimman suojattuja, se on ihan super tärkeää, mutta myös sitten tämän informaatio, minkälaista informaatiota me ihmisille tuodaan, minkälaista mallia maailmasta me rakennetaan heille ja erityisesti nuorille ihmisille, joiden vasta maailmankuva muodostuu. Jos se muodostuu TikTokin kautta pelkästään, niin we are doomed. Maailma tuhoutuu, ei mitään epäselvää. Pelastetaan aivot ja ensimmäinen puolustuslinja on jokaisen meidän korvien välissä. Ja kun me pelastetaan se linja, niin me ollaan pelastettu myös maapallo. Kiitos.